SDP-puheenjohtaja Antti Rinne sanoi eilen, että keskitetyt palkkaratkaisut eli tupot pitäisi herättää henkiin ensi syksyn palkkaneuvotteluja varten. Maistuisiko tämä teille kansanedustaja ehdokkaille? Elinkeinoelämän keskusliittohan tyrmäsi tämän sitten ihan suorilta jaloin. Veronika. Kyllä, mä sille kyllä liputan lämpimästi valoa. Sä tietysti on hyvä, että on keskitettyjä ratkaisuja. Et kyllähän tämä tupo on ollut suomalaisen yhteiskunnan sekä työelämän että laajemmin yhteiskunnan kehittämisen kannalta niin järkevä, kestävä tapa. Henkilökohtaisesti mä kyllä näin vähän samalla tavalla kuin Eve Heinäluoma, että kyllä se tiettyä vakautta on kuitenkin tuonut. Tere, tuossa sanottiin, että vasemmistoliitto kyllä. Leena Meri sanoi, että on vähän haikailua menneeseen. Miten itse asemoit? No jyrkkä, ei tupolle. Että kyllä mä näen asia sillä tavalla, että meillä on kiihtyvällä vauhdilla muuttuvat työmarkkinat ja työn murros käynnissä. Ja paluu tämmöiseen kabinettisopimiseen on mun mielestä nimenomaan sitä pakkosanelua tai sitä saneluhommaa. Mun mielestä tuommoiseen menneisyyteen takertuminen on sitten viimeinen niitti meidän kestävyysvajan kanssa rimpuilevalle kansantaloudelle. Ja se on taannut myöskin meille sellaisen vakaan toimintaympäristön, johon yritykset voi myöskin ja elinkeinoelämä luottaa ja siten tehdä investointeja tulevaisuuteen. Terhiltä ihan lyhyt kommentti ja sitten vielä Terhi Peltokoski. No siis ainoa vakaa asia, minkä tupo on meille taannut, on se noin 10% pienempi työllisyysaste verrattuna meidän verrokkimaihin. People have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.